Okei, nyt alkaa tää puheosuus tästä videosta. Mä pääsin just töistä ja kello on 2:05. Ja nyt mä kävelen tähän tien toiselle puolelle, kun äiti pääsee töistä, niin me mennään samaa matkaa kotiin. Napoli sauce style. Äiti osti tähän jonkun hortension, niin nyt tätä pitää kastella. Ja kastelukannuna on tällainen mehukannu, koska mä tulin tänne pihalle, kun Nelli on siivonut autoa sisältäpäin. Niin mulla oli vähän tylsää tuolla, niin mä tulin Nelliltä kysymään. Joo, miksi mä pelästyin näin paljon? Niin, tulin kysymään Nelliltä, että tehdäänkö jotain hauskaa, kun Nellilläkin on nyt kesäloma. Ja mulla on 2 päivää vapaata nyt huomenna ja ylihuomenna. Niin mitä Nelli tehtäis? Ei mitään hajua. Ok, TikTokissa oli joku sellainen, että laittaa niinku luomiväriä hiuksiin, niin siitä saa niinku raitoja. Mulla ei ole mitään värillistä luomiväriä, niin mä käytän poskipunaa. En kyllä liian näkyykse. Kyllä tuo aika vähän jäi väriä. Jos olisi oikeat värit, niin sitten. Mun puhelin taitaa käydä vähän ylikierroksilla, kun tää on ollut varmaan paljonko? Ehkä 20 minuuttia laturissa. Ja tässä on 1 porassa vähemmän kuin siihen, mitä mä niinku laitoin tän laturiin. Mun oli pakko laittaa tää puhelin oikeesti jääkaappiin. Kun mä otin tän pois laturistakin, niin tää jäi näyttämään vielä, että tää olisi laturissa. Mut nyt tää on viileä, kun tää oli paremmin jääkaapissa. Nyt mulla on joku kasvioperaatio tässä. Mulla on niinku tällainen tässä. Ja mä yritän siirtää nää yhdet ainakin tänne. Mulla oli tää kasvamassa, mut sit mä laitoin nää. Mä yritin jotenkin jaotella. Näitä on nyt 3 tässä. Mä en tiedä, että onks noi oikein jaoteltu niinku silleen, että samaa lajia on samassa jutussa, mut mä yritin. Nääkin jäi tänne. Ne on kasvanut ainakin ihan sikana. Ok, Nelli nyt keksi, että me lähdetään tonne sillalle. Jos Nelli näkis mut, että se tulis tänne. Mutta ei se taida nähdä. Nyt se taisi nähdä heiluin. Nyt vasta. Me tultiin näihin keinuihin täällä. Tossa on toi, mikä toi nyt on, siltakahvila. Tossa uimaranta, jotkut ui siellä. Ja nyt Nellikin kuvaa jotain vlogia. Me ollaan nyt täällä jossain, onkohan tää joku vieras venelaituri. Mä en oo edes ikinä ollut täällä. Mutta no, ekaa kertaa ihan sika hienon näköistä. Menee kalojakin. Äsken oli tossa, nyt ne on tuolla. Mihinköhän seuraavaksi? No, nyt ei näy. Hai taas. Kello on nyt 9:50 ja mä varmaan lopetan tähän tän My Dayn. Kun me käytiin Saksamäen sillalla, niin sit me käytiin vielä Sivasnellin kaa. Sitten me tultiin
kotiin ja nyt mä oon terassilla. Apua! Täällä on ampiainen tai mehiläinen. Ja mä pelkään niitä ihan sikana. Se pörrää tossa ikkunassa. Ja mä tulin siis jo tähän terassille. Täällä näyttää, että voisi jopa alkaa satamaan ja täällä vähän jyrisi äsken, mutta en tiedä. Mulla on tässä viltti ja joo. Mä editoin tän nyt ja sit mä laitan tän YouTubeen.